vuotta sitten. Jäme polkee 107 käsittääkseni, kyllä 107 metriin polkee Huikkonen. Suomalaisilla kolmoisjohto, vain tämä mies voi estää meidän täydellisen onnistumisen. Hän on Jens Weisslog, joka lähtee nyt ränniin. Meneekö 105 metriin? Tyylikäs, kaunis hyppy. Hyppy jää lyhyeksi, se jää alle 100 metrin. Jääkö alle 100 metrin? Ei, kyllä se menee yli 100 sentään. Nyt on kova paikka. 103 metriä. Ja Suomeen tulee maailman mestaruus. 112,5 Weisslogille. Janne Huikkonen kotiväessään maailman mestari. Suurmäen Suomala liiteli komeasti toisella kierroksella 118,5 metriä. Siis tuommoinen näkyvin parannus, mikä siihen hyppyyn pitäisi tulla, on hyvä alastulo, telemark-alastulo. Vaikka jos mikä hänelläkin on, niin on tuon hyppyrin tai ponnistuksen ajoituksessa. Matti Nykänen on kaikissa harjoituksissa hypännyt mukavasti. Tänään kolmanneksi pisin hyppy, 120,5 metriä. No Matti on parantanut hyppyä päivältä kuin sikajuoksua ja nyt tänään näyttää ihan mukavalta. Että Mattihan on suurkilpailujen mies aina ollut ja että toivon mukaan onnistuu. 120,5, 120,5. Raimo Ylipulli on täälläkin harjoituksissa hypännyt mukavasti. Neljännellä hypyllään hän tänään sai pituutta 112 metriä. Neljäs huomisen kilpailun edustajamme Risto Laakkonen hyppäsi pisimmällään 110 metriä. Raimo on täällä esittänyt kyllä tosi kovia otteita harjoituksessa, herättänyt, voi melkein sanoa, maailmanlaajuista julkisuutta. Ja ainoa homma hänellä nyt on sitten se, että tietenkin, että miten hän kestää noin psyykkisesti sen paineen, mitä nyt tulee niin kuin tässä kilpailun myötä, ja toivon mukaan onnistuu. Maailmanmestaruutta puolustava Jari Puikkonen ei vielä ole huippupituuksiin yltänyt. Tänään pisin hyppy kantoi 108 metriä. Päivän toiseksi pisimmän hypyn hyppäsi Norjan Rune Olinjik, 122,5 metriä. Mäet ovat vauhdikkaita. Mitä vaaditaan, jotta tässä mäessä saa hypyn kohdalleen? No tässä on tuommoinen